Hei vaan kaikki ihanat, nyt en teeskentele, ettenkö olisi just 10 minuuttia sitten kuvannut edellisen videon ja nyt ei ole Movie Magicia. Nyt on sama paita, sama lokaatio. Tänään on vuorossa Helmet-lukuhaasteen puolivälikatsaus. Puoliväli vuotta, puoliväli ei Helmet-lukuhaastetta. Mä oon lukenut tänä vuonna 35 kirjaa ja nyt kesäkuussa mä sain luettua ensimmäisen kirjan, mikä ei sopinut lukuhaasteeseen, joten eiköhän ollut aikakin. Haaste on edennyt todella hyvin ja on saanut hyvin semmoisia yllättäviä kohtia ruksitettua, hoidettua pois alta. Mutta mulla on vielä 16 haastekohtaa jäljellä. Katsotaan, mitä ne on. Ensimmäisenä kohta 3. Booker- tai Pulitzer-palkinnon voittanut kirja. Mä olen hyvin paljon selannut näitä listoja ja niinku ei. Kukaan ei kutsu mua, kukaan ei houkuttele mua. Jos siellä on jotain houkuttelevia, niin ne on semmoisia, mitä mä oon lukenut jo. Eikä mulla tullut mistään semmoinen olo, että nyt haluaisin just nyt lukea uudestaan. Joten apua. Ehkä se voisi olla joku lyhyt. Kiitos. 11. Kirjan kannessa tai nimessä on yksi neljästä elementistä, ilma, vesi, maa tai tuli. Tähän mulla on muutamia ehdokkaita. James Baldwinin Ensi kerralla tulta. Mulla ei varmaan oo sitä itsellä, mutta mua kiinnostaa kovasti James Baldwinin kirjat, kun oon häneltä yhden kirjan lukenut. Mut omasta hyllystä multa löytyy Maija Lundén Sininen. Siinä on vettä kannessa. Mä toivon, että silloin kun mä oon kirjoittanut tämän ajatuksen itselleni ylös, niin mä oon tarkistanut, että se on se toinen osa. Niin mä toivon, että se on toinen osa tosta sarjasta, eikä kolmas. Rebecca Netlin Kalvan kehtolaulussa on kannessa tulta. Ja mä kovasti haluaisin lukea sen nyt syksyllä, vaikka on kyllä kuullut siitä haukkuja. Ja se kuulemma sopisi myös kohtaan 13. Kirjan tapahtumapaikka on suljettu tai rajattu. Ja muita ideoita mulla ei ole tähän rajattuun tai suljettuun tapahtumapaikkaan. Että jos sulla on joku idea, niin saa kertoa. Kohta 15. Kirja, jolla on vähintään 3 tekijää. Mä oon miettinyt tähän, että mä voisin pistää tähän sen Marianne Satrapin toimittaman Nainen, elämä, vapaus sarjakuvateoksen, koska siinä on monien eri sarjakuvatekijöiden sarjakuvia. Anteeksi. 21. Kirjasta on tehty TV-sarja. No se Siilo, jonka on kirjoittanut Hugh Howie. Mä en ole koskaan niin aiemmin ajatellut sitä. Mut sit taas toisaalta mä oon kyllä kuullut siitä kehuja. Mut sitten mulle tuli vähän yllätyksenä, että Sarah Watersin Silmän kääntäjä. Niin siitä on TV-sarja. Ja mä oon pitkään miettinyt, että haluaisin sen lukea. Mutta ehkä eniten mua kiinnostaa Kate Atkinsonin Elämä elämältä. Mä oon ostanut senkin kirjan vuosi sitten vanhan kirjallisuuden päiviltä. Ja se kiinnostaa mua ihan super paljon. Ja nyt mulla ihan silmät vuotaa tästä haukottelusta, herranjumala. Kohta 23. Suomalainen dekkari tai salapoliisi tai jännityskirja. Tähän ei ole muita vaihtoehtoja. Aion kuunnella Arttu Tuomisen Lavastajan, joka ilmestyy varmaan loppukesästä, en tiedä. 24. Kirjan tapahtumat sijoittuvat pääkaupunkiin. Ei minkäännäköistä ajatusta. En osaa yhtään sanaa. Kohtaan 26. Kirjan nimessä on sana kirja. Mun piti lukea merikirja, mutta se jäi mulla kesken. Enkä ole sen jälkeen selvittänyt, että olisiko mulla jotain muita oman hyllyn kirjoja, joissa olisi tämä sana. 32. Kirja on kirjoitettu alun perin kielellä, jolla on korkeintaan 10 miljoonaa puhujaa. Mulla on tähän rukseja paljon, mutta kun mä en haluaisi laittaa tähän suomenkielistä kirjaa, kun se olisi liian helppo. Mut jos en keksi mitään hyvää muuta, niin ehkä se on sit pakko. 33. Kirjassa muutetaan maalle. Mulla ei ole tähän mitään ajatusta ja tää ehkä vähän huolestuttaa mua tää kohta. Kohtaan 37. Kirja, joka herättää voimakkaita tunteita. Mulla on jo kirja kesken. Mä aion laittaa tähän Anna-Riikka Karlssonin Rakas Eeva Kilpi, nämä juhlat jatkuvat vielä. Kirja on herättänyt monia eri tunteita. Todella syvää yllätystä alkupuolen kiukkuiselle Eeva Kilvelle. Semivoimakasta pettymystä siitä, että mä oon edennyt tämän
kirjan parissa niin hitaasti. Ja että tämä ei ollut ihan täysin sitä, mitä mä ajattelin. Ja hyvin voimakasta surua siitä, miten vanha Eeva Kilpi on. Ja oi voi. 41. Kirjassa syntyy lapsi. Mä olen saanut tähän yhden, en ruksin, mut kysymysmerkin. Koska jossain kirjassa syntyy joku vasikka tai joku. Niin mä ajattelin, että kävisikö. Mut en mä sit laittanut sitä siihen. Et en tiiä. 43. Kirjalla ei ole päähenkilöä. Olen jostain kuullut, että suomaa kirjalla ei ole päähenkilöä. Se on mulla silleen ollut koko ajan näköpiirissä, että haluaisin sen lukea. Ja 46. Kirjan kannen pääväri on musta tai kirjan nimessä on sana musta. Niin ehdottomasti toi minun ikuisuusprojektiksi muodostunut If We Were Villains, joka on hyvin musta, kaunis kirja. Kaksi kirjaa, jotka on kääntänyt sama kääntäjä ja jonka nimellä olen tästä nyt jättänyt pois. Bernhard Schlinkin Lukija ja Jäähyväisvärit on molemmat kääntänyt sama kääntäjä, joka oli Oili jotain. Katsotaas. Oili Suominen. Ja viimeinen kohta, 49 kirja on julkaistu vuonna 2024. Siihenkin mulla on kirja kesken, eli tää mitä mä kuuntelen ihan loppumetreillä nyt. Holly Jacksonin The Reappearance of Rachel Price. Oon tyytyväinen siihen, että miten varmat kirjat mulla on jo valittuna moniin näistä, mutta oon ehkä vähän huolissani, että miten paljon mulla on täällä kirjoja, joihin mulla ei ole mitään ajatuksia. Joten jakakaa ajatuksenne ja ehdotuksenne alas ja kertokaa ihmeessä, jos teillä on jotain hankalia kohtia, niin voidaan auttaa toinen toisiamme. Millä mallilla sun helmetukuhaaste on näin puolen vuoden kohdalla? Kiitos kun katsoit videon, nähdään taas ensi kerralla. Moikka!